Moro! Laitetaan tosta koneet iskuun, kun hakkuri kohta tulee. Niin päästään sitten heti viivalta lähteen. Tällepä nyt ei muuta tarvitse tehdäkään. Tää on ihan iskussa, kun tää on ollut mulla tossa maanajossa, niin kaikki on tsekattu. Toiseen raktoriin tarvii, menipäs läheltä räystästä, tarvii tota kattoo rengaspaineet vielä, ei siihenkään varmaan sen kummempaa tarvitse. Onhan täällä lavalla tavaraa. Ei oo, tyhjä on. Tässä on yksi rengas, se on tämä mikä aina vuotaa. Mutta se onkin Malhotra. Made in India. Kertoo ehkä jotain laadusta. No. Ja sitten kanssa pärjää, näilläkin on niin vähän käyttöä näillä kärryillä. Tai ainakin tällä kärryillä. Jaha, kuinkas vanhus lähtee käyntiin. Hyvihän se lähtee. Laittakaahan kommentteihin veikkauksia, paljonko on painetta. Voisi olla huonomminkin. 1,8 suurin piirtein. Ja sinne vähän laittaa lisää. Vähän me voitais rasvaa laittaa sinne kärryyn. Tiedä, koska sitä on taas viimeksi rasvattu. Pannaan tosta vähän liukastetta niveliin. Tulta jäi viimeksi noin lukituslipareet laittamatta, jotka estää ton. Eli tämmöiset raudat käännetään tähän päälle, niin tuo perälauta ei pääse pomppaan tuolta kolosta ylös sitten, jos kippailee vähän liian reteesti, että tökkää tuohon kasaan sitten. Nyt se ei pääse tuolta pomppaan ainakaan kovin hevillä pois. Tälle puolen sama juttu. Tommosen mä huomasin tossa vielä, että tän on joku saanut mutkalle, niin tätä ei saa lukkoon nyt. Oikastaan se nyt tossa sitten samalla. Kukahan meidän mahtaa käy? Niin, tätä mä vähän pelkäsin. Se lähti toi niitti irti tosta.
No. Kyllä se niin jotain siinä pitää. On muuten aika improvisoitu tää mun jalka. Täysin säädettävä. No niin. Hakkuri on tulolla vihdoin. Siitähän se lähtee sitten taas.
kauhean tuottosa päivä tänään. Tän verran saatiin tehtyä. Ensin meni irtos terän kiinnityspultti. Meni hakkurista läpi. Tässä on mitä siitä on jäljellä. Sitten seuraavaksi irtos ton puhallustorven nivelen pultti ja se lerpatti silleen puoliksi irtonaisena. Koitettiin sitä saada paikalleen, mutta se oli sen verran nylppääntynyt se kiinnitysmutteri tai se siinä torven se toinen pää, että ei saatu sitoutua työmaalla paikalleen, niin todettiin, että antaa olla. Kello on nyt vähän yli 7 sunnuntaina illalla, että todettiin, että pyhätyöllä ei edelleenkään oo siunaustaa. Joo, se on vähän sellaista. Mutta eipä siinä sen kummempaa taaskaan, niin palataan ensi kertaan. Se on moro.